Moi! Kuuluuko mun ääni? Joo, kuuluu hyvin. Hei. Hei kaikki, kuuluuko mun ääni? Kuuluu. Moikka, mä olen Antti Suomesta. Kiva tavata. Mä olen Liisa. Mä asun Tallinnassa. Mun nimi on Markus. Mä opiskelen ammattiopistossa. Mä olen Sofia, mä opiskelen lukiossa Itä-Virossa. Hienoa. Tää on meidän eka tapaaminen. Ei haittaa, jos jännittää. Joo, mua vähän jännittää. Se on ihan normaalia. Aloitetaan helpoilla kysymyksillä. Miksi te opiskelette suomea? Mä opiskelen suomea, koska mä haluan töihin Suomeen. Mä opiskelen suomea, koska mä haluan matkustaa ja puhua ihmisten kanssa. Mä opiskelen suomea, koska Suomi on lähellä ja mä kuuntelen suomalaista musaa. Hyvät syyt. Jos joku sana on vaikea, kysykää rohkeasti. Voitte sanoa, voitko toistaa, tai mitä se tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa syy? Syy on se, miksi teet jotain. Esimerkiksi, mun syy opiskella suomea on työ. Ahaa, kiitos. Voitko toistaa sen lauseen? Toki, mun syy opiskella suomea on työ. Okei, nyt mä ymmärrän. Sovitaanko, että ensi kerralla kerrotaan lisää itsestä? Joo, sopii. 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 Nähtään ensi kerralla. Nähdään. Moi moi. Moi.